Kun potkut reunalla onnistuvat, lähdetään liikkeelle ja apuvälineeksi otamme tässä harjoituksessa pötkön. Vie pötkö lapsen kainaloiden alle siten, että sinne jää lenkki, josta lapsi voi ottaa käsillä kiinni. Tuo lapsi kyykkyyn, pyydä häntä laittamaan leuka veteen, ponnistamaan pohjasta vauhtia liuun tapaan ja lisäämään sinne potkut äskeisen reunaharjoituksen mukaisesti. Harjoituksessa on tärkeää, että lapsi ei jännitä olkapäitä, vaan olkapäät pysyisivät veden pinnan tasossa ja että potku rikkoisi veden pinnan koko matkan ajan. Tärkeää on, että jalat pysyvät tässä harjoituksessa suorana, jotta eteenpäin meneminen onnistuu. Kun lapsi pääsee liikkeelle, lähdetään lisäämään tänne ensin suukuplat, eli ensimmäisen harjoituksen mukaisesti lähdetään tekemään aina ulospuhallus veteen. Mikäli lapsella onnistuu kuplat jo hienosti, niin lisätkää sinne harjoitukseen myös nenän kautta kuplien puhaltaminen. Tässäkin harjoituksessa on keino saada lapsi leikin kautta innostumaan potkimisesta. Itse henkilökohtaisesti tykkään rakentaa tästä lapselle ralliauton. Ja meidän iso lenkki siellä edessä on ralliauton ratti, josta lapsi ottaa kiinni. Ja tämä toimii myös ohjausvälineenä. Lisäksi ralliautoon tarvitaan tietysti moottori. Ja tässä harjoituksessa lapsen jalat toimivat tietysti ralliauton moottorina. Kolmantena asiana harjoitukseen lisättiin kuplat. Ja kuplat ovat meidän ralliauton ääni. Nämä ovat hyvin yksinkertaisia keinoja lisätä harjoituksiin leikkimielisyyttä ja iloa.